Ja tässä Jukka Haapalainen ja Hanna Kaappola, he ovat 18 ja 15-vuotiaat. Hanna ja Jukka ovat Tanssin ystäviä jo vanhoja TV-tuttuja, sillä TV2 on tehnyt heidän valmentautumisestaan ohjelman, joka aivan äskettäin nähtiin uusintana. Vuonna Erik Hento ja Helena Ahti tanssivat juniori kakkosissa ja sijoittuivat kuudensiksi. Backman ja Petra Österberg Ruotsista ovat 16-vuotiaita ja tanssineet yhdessä 6 vuotta. Ja tässä suosittu pari Tuure Stadsvik ja Jan Wendtzén, myös 16-vuotiaita. Vielä vuosi sitten Jaane tanssi Pohjoismaiden mestaruuskilpailuissa Glenn Haugin kanssa hopealle. Tuuren kanssa yhteispeli tuntui kuitenkin sujuvan, kun tanssi vain siitä osoituksena lokakuussa Oslossa saavutettu junioreiden lattari-EM. Tuomarit eivät edelleenkään anna tanssien välissä pisteitä, vaan vasta kun kaikki 5 tanssia ovat tanssittu. Ja nyt vuorossa cha-cha. Norjan Ronny Fageren ja Kristin Svenningdal ovat samaten 16-vuotiaita. Ronni ja Kristin ovat myös uusi pari, jota valmentaa suomalaisillekin tuttu Raimo Myyrinen. Huolimatta siitä, että ovat tanssineet vasta vähän aikaa yhdessä, he ovat kuitenkin ehtineet jo saavuttaa Norjan vakiotanssimestaruuden ja hopeaa latinalaistansseissa. Haapalaisella ja Hanna Kaapolalla saattaa olla ensi kevästä alkaen hieman vaikeata yhteisharjoittelun kannalta, sillä Jukka kirjoittaa ylioppilaaksi ja todennäköisesti lähtee opiskelemaan. Jukalla ja Hannalla on 2 Suomen mestaruutta ja Euroopan mestaruuslattareiden semifinaalipaikka. Tässä tanssii viimevuotinen juniorimestariparimme Erik Hento ja Helena Ahti. He edustavat helsinkiläistä Blue and White-tiimiä. Ja kolmantena tanssina on vuorossa rumba. Siinä näkyvät tanssikengät, jotka ovat suurin piirtein kuin käsine kädessä. Pohja on säämiskää, jotta varpailla saadaan kunnollinen ote lattiasta. Numero 45 on Ruotsin Mikael Backman ja Petra Österberg. Mikael ja Petra ovat 16-vuotiaita ja kotoisin Norrköpingistä. Yhdessä he ovat tanssineet 6 vuotta.
vaikka rumbaa sanotaankin kosiotanssiksi, kyllä sitä pystyvät näköjään ilmentämään myös 16 ja 18 vuotta. Se oli rumba. Paso doble on espanjalainen marssityyli. Seuraavaksi siirrymme seuraamaan paso doblea, espanjalaista härkätaistelujen alkua käytettyä musiikkia. Pohjautuu ranskalaisten 30-luvulla kansantanssista kehittämästä esitystanssista. Ja tässä junioreiden Euroopan mestarit latinalaistansseissa. Pari numero 42 on Thomas Uhlesen, Kristiina Pedersen Tanskasta. Ja siinä jälleen Ronny Fagerin Kristin Svenningdahl. Niin yllättävältä kuin saattaa tuntuakin, paso doble on ranskalaisten kehittämä kansantanssin pohjalta. Siinähän mies kuvaa härkätaistelija ja nainen punaista viittaa, jolla sitä härkää ärsytetään. Ja sitten siirrymme jiveen, joka on kaikkein nuorin näistä latinalaistansseista. Kansainvälisessä mestaruuskilpailussa se on ollut mukana vasta vuodesta 1976. Ja tämä on tanssi, josta kaikki tanssijat varauksetta pitävät. Onhan siinä vauhtia ja menoa, vaikka kuinka. Thank you.
Kilpatanssin arvosteluperusteessa tärkeimpiä ovat tahti ja perusrytmi. Niissä ei saa erehtyä. Seuraavaksi tärkeysjärjestyksessä seuraavat liikeradat, vartalolinjat ja jalkatekniikka. Jokainen tuomari antaa pareille suoraan sijaluvun, eikä suinkaan suorituspisteitä, joten pienimmän yhteissijalukumäärän saanut pari yleensä voittaa. Ja tässä näemme pari numero 43, Tuure Statsvikin ja Jaane Bentzenin jaivin hidastuksena.